Mä herähän saa senkä muista mitään, mut joku jannu nakkas tänään itään. Pelkät budisäädöt stressaa, mä telasta Suomen pressa sanoo joku jonne eilen Kajaanissa. Meitsis tikkaa, nykyään joka kissa, ne antaa mulle piikkiä. Sano mene tapa tsiikki, pese se ja syötä sille, tää sun juttu. Mä etenin kyllä, tää on tunnetuttu. Mahti pontiset räpit alkaa olla Suomessa takana. Tuottajat on kuumees, hiestä märkä lakana. Tavan diplomaatille välin, he saa matka levi, mut mä oon Kajaanissa. Kuopiossa tää on jo aika hevisi, ku posse rupee ulisee. Tää lähtee aika tulisee läpäällä, räpätään näppärä läppä. On näpärä ja räppää näin. Ne märisee laudoin siksi et matela. Ne heittaa langoin siksi et matela. Ne ei diggaa ja ne enää siksi että sä heittaat mua siksi että matela. Ne märisee laudoin siksi et matela. Sä heittaat langoin siksi et matela. Ne ei diggaa ja ne enää siksi että sä heittaat mua siksi että matela. Kuukuta mun nime, heittaa ja voi ime oma itse. Rakkaus on niin vitun kaunis pakkaus. Tänne mahtuu tekijä ja uutta verta taas. Mä ilmestyn eikä ole seka kerta. Vauhdin mahti pontti susta ei oo mikään tunne uus. Mä teen tän taas. Soriko kesti pieni ikuisuus? Onko isointa? Miten viestitään toiselle ihmiselle tai toisille ihmisille sellainen tieto itseltä, että anteeksi vain, mutta olet väärässä, en ole psykoosissa, en ole käyttänyt huumeita, en ole sen erikoisemmassa tajunnan tai tietoisuuden tilassa kuin sinäkään. Sikäli olen ehkä tietoisempi kuin sinä, mutta en viitsi sanoa sitä, koska luen sinua jo valmiiksi, että loukkaantuisit, jos kertoisin. Kuinka tällainen viestitään toiselle ihmiselle, kun hän tulee siihen vahtimaan kaikkia sinun liikkeitä ja sinun pupilliesi kokoa mittaamaan? Hyvä, ettei millimetri mitalla, minkä kokoiset ja laajuiset ne ovat sillä hetkellä. Ja sitten kun vielä tarkkaillaan tarkkailun päälle, siinä tarkkailussa ollessa vielä tarkkaillaan, niin kuinka ollaan siinä sitten vielä siitä ärsyyntymättä ja kuinka keksitään vielä nopeaa sanat sitten typeriin ihmisten todella typeriin henkilökohtaisiin kysymyksiin? Mietin sitäkin silloin. Ja sitten kun oikein lähdin siitä lujaa, niin ymmärsin, että minähän olen vapaa, mutta nyt en taas ole vapaa. Ja sittenkin kiitän siitä yhtä ystävääni ja hänen ystävänsä, etten ole. Mutta toisaalta huomenna saan taas lisää kovaa lääkettä, etten olisi psykoosissa ja kaikkea sellaista. No, siinäpä ihminen mieti sitä. Nyt alfa omega, muista siitä, että level ei on eka. Mä teen tän näin ja aio olla eka. Suomen rap jumala oli vasta alku tälle. Mä omistan kaiken mun elämälle. Jengi kysyy, onko tosissaan, niin anna sanat. Meitsi on sun fani, me nähtiin sun teille viimeks lavalla. Mä käyn tän eka läpi mun omalla tavalla. Ja omalla tavalla. Ne märisee laudoin siksi et matela. Ne heittaa langoin siksi et matela. Ne ei diggaa ja ne enää siksi että sä heittaat mua siksi että matela. Ne märisee laudoin siksi et matela. Ne heittaat langoin siksi et matela. Ne ei diggaa ja ne enää siksi että sä heittaat mua siksi että matela. Hipotajunnan räjähdys enkka lukemia. Nextileveli tekstit kanavoituu korkeemman minän kautta. Eli turha sano enää seli muistan sinua. Rakas veli tonni seteli valuu paperilaput vuolaasti. Sinne asti sähköinen järjestelmä pankkitilit sinne pelkkää plussa. Yeah, raha miehii taas muijat meikää pussa. Tiputaan rauhoitu en. Kerkesin juosta pakkohoidot läpi neljästi puoleen vuoteen. Mä muistan sen tuli kiire karkun pinko älä tuu mun eteen. Juoksen vielä maailman ennätyksen yksi. Levitoin enkeleitä mukana jumala juttuja on ne tuttuja. Ja näin mä soin. Näin mä soin. Ne märisee laudoin siksi et matela. Ne heittaa langoin siksi et matela. Ne ei diggaa ja ne enää siksi että sä heittaat mua siksi että matela. Ne märisee laudoin siksi et matela. Ne heittaa langoin siksi et matela. Lupa kysynyt, vankikarkuriksi, alkoholistiksi. Mikä niksi tein sen nimenomaan siksi, et löydä mua enää, koska jätä mut rauhaa. Sori jos satutti, mut vangitsit mut ja aiheesta pauhaan. On jo ulkomailla, en oo pakkohoitoja.